Tervehdys. Kiva, että olet jälleen tällä kanavalla, joka kertoo liikunnasta hyvinkin laaja-alaisesti. Tällä kertaa lähdetäänkin sitten Tuusulajärven rannalle Sarvikalliolle. Ei muuta kuin lähdepä sinäkin mukaan katsomaan, minkälainen luontoliikuntakohde tämä Sarvikallion alue on. Matkamme alkaa Sarvikallion tien pysäköintipaikalta, jossa on myös alueen infotaulu. Parkkialueelta matkaa Sarvikallion näköalapaikalle on reilu puolisen kilometriä ja se on hyväpintaista kävelyreittiä. Maasto on myös hyvin vaihtelevaa ja kulkukelpoisuus hyvää jopa lapsiperheille. Sarvikallio on Tuusulassa sijaitseva 25 metriä Tuusulanjärven yläpuolelle kohoava jylhä ja jyrkkä kallio järven länsirannalla. Se on Tuusulanjärven ympäristön korkein kohta. Sarvikallio oli aikanaan keskeinen paikka Tuusulanjärven taiteilijayhteisön piirissä. Siellä Venny Soldan Brofeldt, Pekka Halonen ja Eero Järnefelt maalasivat usein. Varsinkin Eero Järnefeltille Sarvikallio toi mieleen Kolin jylhät maisemat ja hän nimittikin tuon paikan Pikkukoliksi. Liikuntakohde, jossa kannattaa käydä, varsinkin jos on autoillen tai vaikkapa pyöräillen tutustumassa Tuusulanjärven rantatien kulttuurikohteisiin. Tällainen alue tämä Sarvikallion alue oli, eli tällaisia videoita. Tällä kertaa ensi viikolla on sitten jälleen uudet videot ja uudet aiheet. Ei muuta kuin pysyppä kanavalla. Moi moi!